Minä kirjoitan tässä pientä kirjaa. Nimi on Tervetuloa Suomeen. Se on tarkoitettu ulkomaalaisille turisteille, jotka saapuvat maahan. Ja se sisältää paljon hyödyllisiä neuvoja ja vihjeitä, joiden avulla matkailija voi nauttia paremmin vierailusta. Saan lukea muutamia otteita teoksestani. Noustessasi bussiin tai raitiovaunuun, muista kätellä kaikkia muita matkustajia. Pysäköinti on sallittu presidentin linnan pihalla ja viikonloppuisin. Mutta muista antaa juomarahaa vartijoille. Suojateitä voit käyttää pelotta. Autoilijat antavat mielellään tietä jalankulkijoille. Kun asut hotellissa, hyviin tapoihin kuuluu helpottaa huonesiivoojan työtä ripustamalla patja aamuisin ikkunalaudalle tuulettua. Älä yritä antaa juomarahaa porttierille. Hän vain loukkaantuisi. Asioidessasi valtion alkoholiliikkeessä älä heti maksa pyydettyä hintaa. Ystävällisessä hengessä tapahtuva tinkiminen on normaalia. Saunavieraille annetaan perinteellisesti makkaraa ja iso tuubi keltaista shampoota. Juhannusaattona poltetaan Suomessa kokkoja. Keskiyön hetkellä se, joka ensimmäisenä ehtii siepata naapurinsa hatun ja heittää sen palavaan kokkoon, on juhlan sankari. Viralliset ilotytöt käyttävät viininpunaista virkapukua. Tunnistat heidät lakissa olevasta P-kirjaimesta. Niin, hyvä yö.